Onko pääministerin aamupalapöydässä kenties valion Oltermannia? Onko siellä jogurttia? Onko siellä mysliä? Vai onko siellä paahtoleipää? Vai paistaako Annika Saarikko siellä kananmunia yhdessä Matti Vanhasen kanssa Marinin perheelle? Sitä me emme koskaan saa tietää ja rehellisesti sanottuna uskon, että hirveän montaa ihmistä ei ylipäätänsä voisi vähempääkään kiinnostaa. Mutta siinä kohtaa alkaa kiinnostaa, kun paljastuukin, että pääministerin esikunta salaa tiedot siitä, että Sanna Marin ostaa valtion piikkiin aamupalaruokansa. Nimittäin on tietenkin tutkittu asia, että pääministerin yli 14 000 euron palkalla ei ole varaa ostaa omia aamupalavehkeitä. Ja näihin aamupaloihin onkin pääministerin perheen osalta palannut yli 300 euroa kuukautta kohti. Se on aika järjetön raha itse asiassa aamupalaan, miettikää. Siis pelkät aamupalatarvikkeet, 300 euroa kuukaudessa. Saakin kysyä, että minkälaista aamupalaa siellä syödään. Ei taida ihan paahtoleivät ja murot ja myslit riittää, että onko ollut kenties kaviaaria vai mitä siellä on syöty, mutta sitä me emme saa tietää, koska kuten sanoin, niin nämä tiedot ovat salattu. Ja tämä on niin kuin, loppujen lopuksi kysehän on niin kuin valtion tasolla pienestä summasta, mutta aamupaloihin suhteutettuna hyvin isosta summasta, ja tässä se suurin ongelma on se periaate. Periaate siitä, että voiko Suomessa todella toimia näin, että pääministerin kanslia vaan salailee tuosta vaan valtion rahoilla ostettuja myslipatukoita. Siis ihan käsittämätöntä. Tässä on periaate taustalla, ja se periaate on se, että valtion rahoja ei voi väärinkäyttää, kuten esimerkiksi Sanna Marin tällä hetkellä tekee. Tuttuun tapaan Sanna Marin ei olekaan vielä kommentoinut tätä aamupala-asiaa, mutta eiköhän tästä jonkunnäköinen syytös toimittajien naisvihaa kohtaan saada, tai sitten tämä on jollakin kierolla tavalla todennäköisesti perussuomalaisten tai kokoomuksen syytä. Ainakin uskokseni näin tulee käymään, koska ketä muutakaan tästä voidaan syyttää muuta kuin oppositiota. Joka tapauksessa sitä toivoisi, että Suomessa olisi tilanne, että pääministerillä olisi sentään varaa ostaa omat aamupalavehkeet, mutta en tiedä sitten, onko tämä sen kaiken verotuksen syytä, että onko meillä verotus todella niin kireä, että myöskään pääministerillä ei ole varaa omiin aamupaloihin. Ja mitä se kertoo meidän yhteiskunnasta? Mitä se kertoo meidän yhteiskunnasta, että pääministeri ei pysty käyttämään omia rahojansa aamupaloihin? Saa sitä pienen ihmisen miettimään, että mikä tässä maassa on niin pahasti pielessä. Ja mikä tässä maassa on niin pahasti pielessä, että meidän valtion niin kuin rahojen käyttö, puhutaan siis veronmaksajien rahoista, jotka sinä ja minä kustannetaan, niin että niitä vaan tosta vaan voidaan käyttää, miten sattuu ohi, ilman että ketään kiinnostaa. Kiitos tutkivan journalismin, tämmöisiä asioita tulee ilmi. Se on mielenkiintoista, että meillä on ministereitä eronnut muun muassa muutamasta tekstiviestistä, mikä on täysin naurettava tekosyy, Ilkka Kanerva-tapaus, ei semmoisen takia pitäisi erota. Meillä on eronnut Katri Kulmuni esimerkiksi valtiorahojen, veronmaksajarahojen väärinkäytöstä. Se oli ok, ja Katri Kulmuni erosi siitä ihan omatoimisesti. Mutta voidaan tässä niin kuin käytännössä jo heti kättelyssä sanoa, että Sanna Marin ei tule eroamaan tehtävästään, koska häntä ei koske samat säännöt. Ja tämä on aika usein, mitä olen huomannut, jos puhutaan vasemmistopuolueista, niin heitä ei koske samat säännöt, mitä koskee muita. Eli jos on tarpeeksi hyvä aate taustalla, niin sen varjolla voidaan toteuttaa minkä tahansa laisia moraalittomia tekoja ja periaatteiden vastaisia asioita, koska se tausta-ajatus on siellä hyvä. Mutta semmoinen vanha sanonta, että tarkoitus ei pyhitä keinoja, pätee tässäkin asiassa. Ja toivon, että pääministeri Sanna Marin ensinnäkin 1) korvaa nämä aamupalat takaisin veronmaksajille ja 2) eroa tehtävästä. Huomenna ennakkoäänestys. Muistakaa, että kuntavaalit liittyy olennaisesti myös valtion politiikkaa, koska kuntavaaleissa annetaan signaali näille puolueille siitä, miten he myöskin tekevät valtakunnan tason politiikkaa. On vääristeltyä sanoa, ettei kuntapolitiikka liity valtion politiikkaan, koska se liittyy olennaisesti muun muassa rahoituksen ja lakien kautta, mitä tehtäviä kuntia koskee. Ja näin ollen kuntavaaleissa voidaan antaa signaali hallitukselle ja koko eduskunnalle siitä, että minkälaista politiikkaa suomalaiset haluaa. Eli ennakkoäänestys alkaa huomenna. Muista käydä äänestämässä. Vain äänestämällä voi saada aikaan muutosta ja vain äänestämällä me voidaan estää se, että veronmaksajien rahoja ei enää aamupalapöydässä tuhlata.